Olemme olleet yli 120 päivää nyt reissussa Aasiassa. Tässä videossa vaihdamme maata Filippiineiltä Taiwaniin. Tehdään kaikkea hassua ja eeppistä. Tervetuloa mukaan. Hei hei Filippiinit. 3 viikkoa sujahti vain. Tervetuloa Taiwaniin. Kello on paljon. 16,5 tuntia ollaan nyt matkustettu ja vielä on ainakin tunti edes. Odotellaan bussi. Oltiin 2 tuntia lentoasemalla, kun missattiin bussi, kun ei voinut maksaa bussin, piti käydä ostaa lippuja, sitten mentiin jonoon perälle ja bussit meni täyteen, niin 3 kertaa jouduttiin odottaa, että bussi tuli. Oltiin 2 tuntia lentokentällä ja sitten kesti tunnin tämä lento. Onko tässä yli 20 tuntia nyt matkustettu? Kello on 4:30. Hostellia etsimässä. Sulla on postia tullut. Niin. F2 room, F3F. F. Mennään pois sänkyyn. Mennään vaan. Niin täällä on niin kylmä, että pitää käydä ostaa vaatteita, niin mennään Kirpputorille. Ensi fiilikset Taiwanista. Tosi kivan näköinen. Tulee mieleen vähän Etelä-Korea ja ehkä vähän Japani. Mukava tulla käymään täälläkin kaikkien niitten Kambodžan ja Vietnamin ja Filippiinien jälkeen tämmöiseen metropolikaupunkiin. Tosiaan nyt lähdetään käymään Suihkussa ja sen jälkeen lähdetään käymään 101, joka on iso pilvenpiirtäjä, jossa on kauppakeskus. Tämmönen on hostelli. Ja paksu peitto. Nyt ollaan metroasemalla ja käytiin ostaa Seiskasta tämmöset. Tai no mä ostin tämmösen bussikortin. Mä otin tämmösen hassun kanan. Kokerta pystyy ottaa. Oli vähän huono toiminen. Ehkä se oli väärinpäin. Niin, ehkä sun pitää sitä pohjaa näyttää, sitä ei sitä selkää. Ei tarvinnut ottaa 10 minuuttia. Hyvä me. Ehdimme. Ei kyllä niin siisti kuin Singaporen metro. Nyt meni hyvin. Se oli mulla väärinpäin. Mistä mä oisin voinut tietää? Mä oon vaan tyhmä turisti. Siellä se on. Vau! Joo, nyt mennään tuonne sisälle. Varmaan syöään. Ja katsotaan, jos löytyy hanskat ja pipo. Ollaan tämmöisellä food courtilla. Täällä on kaikenlaisia ravintoloita ja nyt otettiin... Mitä me otettiin? Joku brisketti-riisi, munahässäkkä. Me ei kyllä olla kulinaristeja, mutta ajateltiin nyt testata. Minua tässä näyttää parhaalle munakkaalle, mitä on ikinä nähnyt. Oikeesti. Sun pitää kyllä opetella kotona tekemään tommoinen. Finito. Ihan ok. 8 € melkein maksu. Aika kallis, mutta ei käytä mäkkärissä.
Käytiin äsken ihasteleen Tesloja ja Hennalle jäi puhelin sinne laturiin. Saa nähdä, onko se enää siellä. Ei yhtään, me ostaa se uusi puhelin mulle sitten. Löytykö? Tässä se köllätteli. No niin, akkua on. Pikku lataus. Toinen päivä. Vastaus on 2. Hennu. Hennu Taipeissa. Mitä tänään tapahtuu Taipeissa? Siis sama videohan tää on, mutta eri päivä. Tänään käydään vähän kattoon temppeleitä. Käydään jossain astronomisessa museossa. Ja mitäköhän muuta meillä oli suunnitelma. Kunhan vaan pörrätään nyt kaupungilla, kun on vähän parempi sää kuin eilen. Lelulava metro. Hennu. Traditional self-cultivate and practice to improve mind and body. Pitääkö meidän mennä tekemään? Mennään. Tervetuloa. Me ollaan tämmöisellä... Mikä jos muistat tän nimen? No niin, nyt ollaan täällä Chiangkai-Shekin muistotalolla. Tai tommosella hallilla. Se on tuo iso sininen tuolla. Tai valkoinen sininen katto. Sitten tuossa on teatteri, joka on ilmeisesti vieläkin käytössä ihan teatterina. Ja toisella puolella konserttitalo. Konserttihalli. Joku semmonen. Täällä pitäisi tunnin välein olla semmonen joku vartijaseremonia. Niitä ollaan nähty Etelä-Koreassa, saman tyylisiä. Niin katsotaan, jos saatais nähtyä sellainen tällä kertaa. Joo, eikä tässä muuta. Tämmönen hieno paikka. Ja tuossa on noita portaita, niin niitä on yhtä paljon kuin... Tai siis... Niin niitä portaita on saman verran, kun oli ikävuosia sillä presidentillä. Se kai oli presidentti, mun muistaakseni. Eli niitä on 89. Eli silloin se hyytyi 89-vuotiaana. Siinä on sen verran portaita. On kyllä vaikuttava paikka. Varsinkin tuolta Saari-Aasiasta tulleena, niin kyllä tämmöiset hienot rakennukset näyttää tosi vaikuttavalta taas. Ja muutenkin hieno ympäristö. On. Tää on vissi heksagoni tää koko alue ilmeisesti. Ai ja tuollakin jatkuu tuon puiston. Niin, ja tommosia rakennuksia vissi tässä ympäriinsä. Saattaa olla ihan paska puhetta, mutta mä en nyt sanoisi. Hyvä. Ja jokainen porras on 1 vuosi presidentin elämässä. Ja niin kuin Henna äsken sanoi, Elämä on aika lyhyt. Kohta ollaan kävelty kaikki portaat ja mennyt ehkä minuutti. Siinä se on. Itse presso. Onpa lempeän näköinen. On kyllä. Ainakin tulee semmoset fiilikset, että se on ollut ihan chilli äijä. Varmaan ollut arvostettu presidentti, vois luulla, kun tämmönen rakennettu. Taivani on kyllä hyvä maa. Täällä on niin vähän turisteja. Ainakin toistaiseksi. Ainakin tuntuu sille. Niin, verrattuna Japania ja Etelä-Koreaan, niin on kyllä tosi rauhallista täällä ja väliä. Että tosi kiva tämmönen Aasian kaupunkikohde. Kirsikkapuita. Täällä on vaan kuulemma niin kylmä ollut nytten talvi, että ei varmaan nuokaan nyt kuki parhaimmillaan. Enkä kyllä tiedä, onko niille nyt se hetki kukkia ees. Täällä on kuulemma paikallisten mukaan
Kylmä talvi moneen vuoteen, kun meillä taas Suomessa on lauha talvi moneen vuoteen. En tiedä kuuluuko mitäänkö tuulee, tuskin. Heppo! Ollaan vähän huonossa paikassa, olisi pitänyt päästä tuonne, niin olisi näkynyt tuo taustalla. Mennään nyt. Heitti vaan ihan. Oho, en saanut videolla. No, olisiko vähän lähellä? Ihan vähän lähellä. Mitä mä nyt sönkätän? Tässä videossa Henna myös arvostelee kaikki Taipein nähtävyydet, mitä me käydään katsomassa. Jep. Tälle, millä me arvostellaan? Arvostellaanko 0–100 asteikon? Ok. Mikä tää pressan nimi oli? Ching chong ching. Ching Memorial Halli. Tälle arvosana 88/100. Wow. On kirsikkapuita. On vahdinvaihtoa ja on hienoa maisemaa ja on kyllä käymisen arvoinen paikka. Hieno. Nyt me mennään museoon. Vähän kattoon planeettoja. Vähän outo asento on mennään. Oh, ihan amiesasento. Vielä pitää röhönnöttää sinne keskikonsoliin pääsille. Uusia avaruuspukuja. One small step for man, one giant leap for mankind. Joo. Tuohan on se Armstrongin kuuluisat sanat, se laulaja. Oli kyllä hölmölä näyttö. Lyhyt ja leveä. Vertaan muihin. No säkin näytät ihan pikkuselle tässä. He wanted to fly to the moon. He tried to use fireworks as the driving force and strapped 47 fireworks to his chair. Found Wanhu's body in a distant valley. Semmonen tarina se. Avaruusaseman sisään. Mä olen astronautti. Oho, täällä on astronauttien herkkuja. Nam nam. Space food. Mitä? Space toilet. Mikäköhän tuo imuri on? Oho, tuossa on pitänyt oikeasti laittaa jalat kiinni, ettei lähde itse leijumaan. Mä vaan mietin, että miten se... No, eiköhän siihen joku vastaus ole jossain. Tuossa on tommonen astronauttien treenausjuttu. Pyörii miten sattuu. Merkurius on ihan pieni. Venus pieni. Maa pieni. Mars vielä pienempi. Mutta sitten Jupiter. Jättimäinen. Missä rengas?
Oliko Uranus? On se on Uranus Neptunus. ja Neptunus. Ehkä. Osattiinhan me. Niin, miten sitä? The sun, visible light, radio waves, sun in microwaves. Mitä? Siinä on meteoriitti. Jos saat sen tuosta reiästä pois, niin saat piettää se. Ei nousi. Tiesitkö Henna, että naiset on Veenuksesta? Miehet on Marsista. Prätkähiiret on Marsista. Oltiin tekemässä semmoista värityspeliä ja sitten yhtäkkiä työntekijä tuli hakkeen meidät ja vei meidät johonkin adventurelle. Tää olisi maksanut jonkun pari euroa, mutta se vaan haki meidät ja oli, että tulkkaa. Oho. Sitten täällä oli joku arcade, missä me käytiin vähän jotain tekemään, mutta ei kuitenkaan mitään. Me taidetaan lähteä pois. Hähää, kaupunkipyörät. Ei maksanut kuin hunti, mutta vissiin saa rahaa takaisin. Hunti siis per naama. Kai se on joku panttimaksu vaan. Mä ois pitänyt päästä tonne sillalle jotenkin. Täällä sitä ajellaan. 14 kiloa. Taipeikin vaikuttaa aika tämmöiselle pyöräilykaupungille. Aika hyvää baanaa menee täällä joen rantta pitkin. Siellä se paahtaa. Oi ei. Toisella puolella jokia on vanha Taipei. Ja näkymä on tämmöinen. Ja tällä puolella jokea on uutta. Vähän modernimpaa. No niin. Pikku tauolla pyöräiltiin nyt joku 10 kilsaa ehkä. Ja vielä olisi 4 jäljellä ainakin. Ajatuksena oli hyvä tuo pyöräily, mutta käytännössä ei niin hyvä. Sitten oli hyvä, kun päästiin tänne pyöräilyreitille, mutta mapsi valehtelee kyllä aika paljon täällä. Tää on vähän niinku ajas Oulussa, koko aika vastatuuli. Niin, vastatuuli kyllä on, kun ollaan tässä ison joen varressa oltu koko ajan. Mutta menee jo koko tämän kaupungin halki menee tommonen hyvä baana. Täällä ollaan. Lungshang temppelissä. Aika chilli. Tämä temppeli rakennettiin silloin, kun Taivani oli vielä Kiinan vallan alla. Joskus 1700-luvulla. Sitten jenkit toisessa maailmansodassa vahingossa pommitti tätä. En mä tiedä, oliko se oikeasti vahinko, mutta niillä on kyllä tippunut niitä pommeja vähän minne sattuu. Täällä haisee tosi hyvä. Varmaan täällä kaikki kukaan.
Kiitos kun katsoit videon. Jos katsoit tänne asti, niin saat kyllä papukaijan merkin. Ja sitten tosiaan muistakaa tilata kanava ja harkitkaa jäsenyyttä.